Moi! Mikä sinun nimi on ja mistä olet kotoisin? Moi, olen Isabel Muñoz ja olen kotoisin Espanjasta. Joo, minä olen Muhammed ja olen kotoisin Somaliasta. Moi, olen Julia. Well, minun nimi on Marshall Laskar. Olen intialainen poika. Actually, minun syntymäpaikka oli Intia. But I think about 16 years ago, I moved from India to Canada. So my name is Hak Midike, and I was born in a place that people call Germany. Minä olen Muhammed Altajawi Irakista. Ja kuinka pitkään olet asunut Pohjois-Karjalassa? Olen, täytän tänä vuonna 11 vuotta. Olen asunut Pohjois-Karjalassa niin 6 vuotta. Muutin Suomen Venäjältä 4,5 vuotta sitten ja syntyperäinen petroskovalainen. Well, 9 years. I haven't moved out of Yuka at all. In North Karelia, about 11 years, I think. About 6 vuotta. Minkälaisia palveluita, erityisesti silloin aluksi kun tulit Suomeen, mutta myös myöhemmin tai kun tulit Pohjois-Karjalaan, olet saanut kaupungilta tai muilta viranomaisilta? Ainakin olen saanut eli yliopiston puolelta, kun mun piti varmasti järjestää, se on jo kauan sitten, mutta järjestää kaikki paperit ja kaikki todistukset kun tulin. Eli sieltä olen saanut apua. Eli esimerkiksi Kelalta monta kertaa olen käynyt siellä katsomaan tai tarkistamaan vero. Alussa minun suomea ei ollut niin hyvä, mutta mä silti aina kun mä olen ollut siellä, mä olen yrittänyt asioida suomeksi. Mutta ihan hyvin on mennyt ja he ovat ihan auttaneet aina kun mä olen ollut siellä. Eli ei ole ollut myös verokortin kannalta ongelmia, mutta kyllä mä kysyin ja monta kertaa niin, että ymmärtäisin ihan hyvin, mistä he puhuivat ja semmoisia. Tämä Kelan puolelta ehkä eniten monta kertaa verokortti, kun minulla oli eri työsopimusta aina ja samalla ja semmoisia. Ja sitten ehkä tämän TE-toimistolta olen saanut välillä soittoja kotiin ja kysymällä mitä olisi eri asioista, eli milloin kun kesällä ehkä on ollut tauko, kun opetusta on kaatui tai jotain, sitten he ovat kysyneet tai joo, välillä ja hyvin myös. Molemmat hyvät ja positiiviset kokemukset. Esimerkiksi työvoimatoimistosta oli myös säännöt, että koulun suunnitelmia ja koulun palveluja. Esimerkiksi idutet ja koulun asunnot palveluita ja myös että koulupäivärahaa ja muita palveluita, että monia puolisia, että edutet säännöt sieltä. Ja. No, itse asiassa kaupungilta saanut kotoutumiskoulutusta, totta kai ensiksi, kun muutin Suomeen. Se kestää varmaan pari vuotta, mutta kun muutin puoli vuoden, sitten mä löysin työpaikan Suomessa ja avustaja oli minun opettaja, suomen kielen opettaja. Joo. Ja, tai muuta työtoimistolta sain nyt tänä vuonna helmikuussa kyllä työvoimakoulutusta sote-alan ja nyt opiskelen sillä, koska minun työpaikka on keskeytty valitettavasti korona-aikana takia. I was interacting a lot with the Maistrati, Kela, TE-toimisto, and police as well. And most of these were
practically only to help me get the permit that I needed and also get the right information to get the process done smoothly. From that point of view, I did interact with the TE-toimisto, for example, for language classes. And policy was helpful, for example, for my driver's license. And they helped me with the license exchange from my Canadian to my Finnish license. So Kela was helpful in making sure that I was covered properly. I had my Kela-kortti and I was in the population system, register system. And those were practically the services I've used in the last 9 years. I've used Kela, for example, for my isyysloma when my 2 kids were born. I made use of the health services. I made use, of course, from the Kela, their TE-toimisto also. Then I used educational services in the area. And then also tax authorities, of course, there was contact, and also getting a construction permit for my home. Valtio on antanut minulle lakimiesin palvelu, joka hoidanut minun keisiä. Kirjastollakin on tosi tärkeä rooli esimerkiksi heti alussa, kun me tulemme ja kun näkee oma äidinkieli, se on pieni, mutta toisaalta siis antaa ulkomaalaisille, että sinullakin on täällä, mikä voit lukea omalla äidille kielillä. Palvelu, mitä saamme siellä vastaanoton keskus oli niin monipuolisesti esimerkiksi, eli majoituspaikka, plus ruokaraha, apuaraha, mikä se on tukiraha, mitä voidaan saada siellä, että ihminen pystyy elämään ja syö, plus terveydenhoitaja siellä oli, plus sielläkin oli, eli he järjestävät tekemisiä tai esimerkiksi mennä kaumaan kirjastoon tai kirkkoon tai jotakin tekemisiä, urheilu. Monella kielellä on info aina löytyy, vaikka esimerkiksi Joensuun kaupunkiin, vaikka nyt korona liittyy oli tosi tärkeää, että tämä info oli niin monta eri kieliä. Ennen sitäkin, vaikka Kelan toimistolla on niin moni kieli, info löytyy siellä. Mikä niissä palveluissa on ollut hyvää? Miksi ne on ollut hyviä? Eli se henkilöstö, joka olen kohdennut, on ollut tosi mukava minun kanssa myös, kun olen yrittänyt tehdä jotain ja ei ole ollut ongelmia tai semmoisia, tai ihan yritettiin parjata jollain tavalla, nautii minulta siltä. Eli se on ehkä se, eli avulias oli se henkilöstö, joka olen kohdannut. Se oli hyvä, eli se on koulupalvelut, koska koulupalvelut jo on suomen kieli, eli se on avain kaikkeen, että koska suomen kieli, kun minä opin silloin, että jo minä olen saanut, että monta, että ovet se on auki, eli tarkoitti siitä, että koska minä olen tutustunut paljon suomalaiset ja myös, että se on minulle tuli, että itse, että voi hakea töitä. Ja siinä, että kun minä opin suomen kieli on, se on tärkeä, että ensimmäinen juttu, kun on koulussa opiskelemassa. Joo, eli siitä se on ensimmäinen kerta, mikä oli hyvä ja tärkeä. Joo. Kaikki olivat kohteliaita. Sitten kaikki selvittänyt niin paljon infosta minulle. Ja sitten minä voin, keskustelun jälkeen minä voin valita, mitä minä haluan tehdä ja mitä minulle tarvitsee mennä eteenpäin, minkälaisia menetelmällä esimerkiksi. Tai minkälaisia keinoja minä voin saada ja sitten mennä eteenpäin onnistumisen. The good thing, for example, with police, when I applied to exchange my Canadian license for my Finnish license, I was not told that I could also exchange my old Indian license as well, which was a motorcycle license, and my Canadian was a car one.
So the fact that the person took an interest in my case and actually looked through my background to make sure I got the right access to a driving license meant that I left the place with a Finnish license that allows me to drive a car or a motorcycle. And I didn't know that. I mean, it's not something that's available on the websites for police. Kela is amazing. I mean, the people behind the Kela phone systems are very polite. They're informative, and they really genuinely take a deep interest in your case so that they actually get a full idea of what your problem is or what your resources you need, and they're able to provide it to you. The fact that when I applied for Kela in the beginning for my Kela coverage, or when I was curious about whether I'm covered by Kela or not, I didn't speak a word of Finnish, and people went out of the way to speak to me in English. They spoke, I've never had a hang-up or anything like that. It's been a human connection with these departments. Yeah. TEI-toimisto. When I came to Finland 9 years ago, I was running a graafinen suunnittelu ja valokuvaaja-yritys, and I did it for about 1.5 to 2 years. During this time, I was practically only speaking Finnish from my wife's expertise, but I had no courses, and there were no resources available in Juuka for immigrants, because like I mentioned, I'm the only Indian guy in Juuka. So then I was told by the TEI-toimisto, who were really curious about how I was doing my business. They mentioned to me that maybe it's time to close down your business and take 1 year and dedicate it completely to studying Finnish. And I went to Finnish classes in Joensuu, sponsored by the TEI-toimisto. So TEI-toimisto has been really helpful. For instance, when I was told by the TEI-toimisto that maybe it's time to focus on the Finnish skills to develop on my integration aspect in Finland and close down my business and maybe work on my language development, I had, I guess you would call them kind of like an inspiration. And they worked in the UNC Science Center. I'm not going to name him now. Maybe he wants his privacy. But this person helped me not only understand Finnish society better, but how to make use of the tools available to better myself and also the community in general. So, for instance, they taught me how to be able to make use of the language skills, how to be able to use English to my benefit as well. So that helped me make a lot of friends, and people were excited. I've never had any negative interactions with people. I mean, especially not in Pohjois-Karjala. And he helped me, for example, understand how to be able to educate myself. So, I mean, I got a business management degree from Germany, did it online for the last 3 years. And, these are things that a government official who has absolutely no benefit, no reason to help me, did it. He took it out of his own time, and he didn't expect anything bad from me. So the UNC Science Center, the business center of UNC Science Center, and the people at the TEI-toimisto, I think they're doing a great job, and I just hope that they continue, for example, building up their information database, and they make sure that all employees are on the same level, knowledgeable level. I think what I really enjoy a lot is when I feel that when I'm trying to do something in Finnish, and then like the person who is there as a contact person in the office or also online, that they use English, and it makes also offer it, and I think that's really, really good. Finnish is not the easiest language, and especially these kind of official things, it's really important not to have misunderstandings. And then people really speak really good English here, so I guess they have to. So and some situation I remember in particular was with the employment office, and that was that they not only that was not about the language, but it was about what I'm doing. So this person, the worker there, she said I see that it's important what I am doing. Like when I don't have work for money, I do work
without money. I work volunteer. So for me, it feels like, well, I'm not sure if I can say this, but it feels like that the unemployment money is kind of my salary for doing the volunteer work that I do. And I think that the people in the employment office, they would have the possibility to say, no, we want you to work in this or that factory or so. I think the people that I worked with or that worked with me, they have been like saying that, yeah, it's what you do is important work, and kind of let me do my thing. So I don't know if that is anything official what they do. And I still think it's really good, and it also encourages me to work really hard. Yeah. So, and I think it's beneficial for the community. And here you can do everything from home in the middle of the night whenever you have time to do something. And that's really nice. And still, it gives you the feeling like, yeah, it's a personal thing, like there's personal letters being written and people take their time. And I think that's really nice. Yeah. Well, I think that there is really a personal, like that there is a name, that there is like that you, even though it's online, you have the feeling there's actually a real person. Sometimes you get automatic messages. Still, it's always possible somehow to get in touch with somebody real. Also, when you, for example, want an appointment with I don't know, some health things or so, there's the possibility you can just leave your number and they will call you back. You don't have to sit in the line and wait and wait and wait. They will call you back, and they do call back. So I think that's, yeah, it's really really good. Yeah. Vastaanottokeskus minusta se oli hyvä, kun mä pääsin täällä, eli sotan alueesta, ihan väsynyt, en jaksa yhtään mitään. Olisi minusta on tosi tärkeää tarpeellista, että on paikka, jossa mä pystyn vain levätä ja kerää energiaa. Ja siellä kuitenkin on turvallinen paikka, eli sisällä vastaanottokeskus. Kuitenkin tämä Uusimaa en tiedä mikä täällä on ja mikä tapahtuu. Mutta kun mä olen sisällä, mä tiedän, että täällä on sisällä on kaikki kunnossa. Mä puhuin ihan alussa, eli ensimmäinen päivä, ensimmäinen viikko. Sillä tavalla. Ja siellä sisälläkin oli hyvä, mä sanoin äsken, eli vuorovaikutus asiakkaiden kanssa oli erittäin hyvä. Plus on tulkki saatavilla. Moi! Mikä voisi olla paremmin ja mitä palveluita voisi olla enemmän? Mulla on ollut aina ympärillä suomenkielisiä ihmisiä, jotka voivat auttaa, mutta kyllä jos olet yksin, se on hankala jopa tulla järjestelmiin ja semmoinen, se on hankala kyllä. Mitä toivoisin, ehkä olisin toivonut, eli voisi ehkä vähän apua, eli tai jollain tavalla ymmärtämistä tai empatia, että kun kohdelet tai tulet johonkin maahan ja se on uusi kaikki, se on rankka varmasti, voisin kuvitella. Esimerkiksi hyvä kurssi, että sen jälkeen minä voin päästä opiskelemaan yliopistoon. What else? Accommodation. When you're an immigrant moving into a new city, and I'm also giving you experience from my Canadian immigration from India. The first thing you really want to know is how can you put a roof over your head? Now, places like Okotie or other websites, for example, you might not have the English aspect to it, so Google Translate is your best friend, even though it might not be accurate. But it would be great, for example, for a dossier, a collection of available residential units, apartments, kerostalos, whatever it might be, that an immigrant is able to scan and survey and choose according to their budget. And we usually rely on our internal group of immigrants to help out, but it would be great for a government organization to do it because it would be accurate and reliable and guarantee a proper assimilation and integration of the immigrant. Yeah.
Yeah. Yeah, I think like when I think about social services, like I think that the social service, many people see it's like a service that you're making use of. Like you're the citizen and you're making use of the service, like you make use of the supermarket or you make use of the swimming hall or something. And like when you think of, for example, in the supermarket, in some supermarkets, you can say, hey, I would like to have this or this product. Do you have organic carrots or so? And then maybe they get organic carrots. So, and I think that is something that could maybe be a little bit more in the social services, also the possibility to take part, to participate. And I think maybe what you are doing now, these interviews, is a little bit like this. It's allowing people to take part and shape and also, like, for example, if I have a certain skill or some story or so, that I can offer my work to others for free through these services, like that it doesn't always need to go with the money detour, that we need to have an employment agreement or so. And I think there's possibility to maybe improve a little bit, that we can like blur the edges between where does the social service start and where does the private participation end, so that it's more like that we are doing this together, that it's not like us, the citizens, and the social services, but that we as the citizens, we are together and we are doing kind of social services for each other. That's, I don't know how to make these edges smaller, but I think having the ambition is a good start for that. Jos minä haluan kertoa, mitä halutaan tulevaisuudessa, tai siis muille ihmisille, jos joko sitten tulee myöhemmin. Siis mä ajattelen tämmöinen rooli, joka on siis epävirallinen avustaja, vaikka esimerkiksi virallinen toimisto järjestää, mutta sen ihminen, joka tuli vaikka vapaaehtoinen, eli siis melkein vaikka esimerkiksi sanotaan käveri. Esimerkiksi jos minä haluaisin kysyä, kumpi on parempi, vaikka esimerkiksi jotakin haluaisin polkupyörä ostaa itselleni, tai haluaisin ostaa vaikka asuntoa, tai vaikka haluaisin ostaa työkalu, kun mä pääsin täällä eli uudessa maassa. Jos minä haluan odottaa virallinen toimisto vastata tähän pieni kysymys, alussa varmasti minä en pysty kysymään tämmöinen kysymys, koska vähän eli se on pieni kysymys. Ja sitten toisaalta, jos minä varaa aika, minun pitää odottaa ehkä vähän pitkä aika. Että siis sitä, mitä minä ajattelen maahanmuuttajia, joka pääsivät täällä ihan mitä vaan, jos hän tuli opiskelija, jos hän tuli opettaja toissa, jos hän tuli turvapaikanhakija, ihan mitä vaan. Ehkä tarvitaan enemmän sen ustavan rooli. Se, että uusi maa alkaa tuntua koodilta, ei ole helppo prosessi. Mielekkäät viranomaispalvelut ja laadukkaat vuorovaikutukset asiakaspalvelussa tekivät kuitenkin vapaaehtoisten osallistujamme kotoutumisen sujuvaksi ja rohkaisevaksi. Kun teemme tätä vlogia, emme voineet olla ajattelematta, ovatko kaikki Pohjois-Karjalan tulleet maahanmuuttajat yhtä onnekkaita saamaan mielekkäitä palveluja ja laadukkaita vuorovaikutuksia? Voisivatko alueellamme toimivat viranomaistahtot hyötyä tällaisista hyvistä kokemuksista palvelujensa parantamisessa ja edelleen kehittämisessä?